Hyvää huomenta, ihmiset. Apua, mä aloitin video jollain muulla tavalla kuin no moi. Voi ei. Joku voisi laskea, että kuinka monessa videossa mä oon aloittanut video jotenkin muuten. Ai vitsi. Nyt mä pääsin kuvaamaan heti aamulla, koska suoraan sanottuna mulla on tänään kiireinen päivä, koska äskeinen piippaus oli se, että mun puhelin luuli, että mä puhun sille. Mutta siis, mulla on kiireinen päivä, koska tänään mä kuvaan Survi-sarjan ekan tuotantokauden finaalijakson. Joten kuvataan joulukalenteri, niin mä pääsen sen pariin sitten. Meillä on näköjään joku kyläilijä, vieras meidän leirillä. Tai leirittynyt meidän leirintään alueelle, niinpä voisi sanoa. Ai vitsi. Mitähän tänään on luvassa? Jotain jännää. Puhelin, mä en puhu sulle. Ole hiljaa, puhelin. Niin. Meillä on tullut postia. Gullivar on lähettänyt meille jotain. Me pelastettiin eilen hänen puhelimensa. Ai, tossa olisi muuta lukenutkin, että se on Pitoriasta toi Glenn. No, ei välitetä siitä nyt. Merikapteenin takki. Aika hieno. Aika hieno. Ai niin, mulla on täällä tällä hetkellä näin paljon vaatteita siitä syystä, että mä ostelin niitä eilen ja mun inventori taitaa olla täynnä. Joten se on huono asia. Me voidaan selvittää, että miten me saatais laajennettua sitä, jos me saadaan. Käydään ensimmäisenä katsomassa, että kuka meillä on vieraana tänään. Ahaa, Ramon ulkona ilmeisesti ja sanoo voh siellä. Hän on innoissaan. Tutti juuri aamulenkiltä. Uhuu, kotka. Mä oon nähnyt miesversion tämmöisestä kotkasta joskus. Jännät poskipunat hänellä. Kyllä, asun täällä. Minkälainen ihminen olet? Voitais saada hänen kokin vaatteensa. En tarvitse noita ohjeita, koska me pelataan tätä samaa korttipeliä kuin joskus aiemminkin. Mikähän maa saattaisi olla tuo hänen korttinsa? Kokeillaan tota. Me yleensä aina veikkaa herttaa. Ai että, pieleen meni. Mä luulen, että mä en tätä asukasta nyt hanki. Ei ole ihan mun suosikkiasukkaita. Hän on vähän hämmentävän näköinen. Joo, ei. Hän saa leiriytä täällä ja niin kun, asustella täällä niin kun, huomiseen asti. Ja sen jälkeen hän palaa omalle kotisaarelleen. Juostaan pikaisesti. Ai, turnipsit! Mun on pakko myydä tänään turnipsit, tai muuten ne pilaantuu. Oi, tuolla on pullo. Niin. Mikä on turnipsien hinta? Olipa soudosti sanottu. Ja taas mulla on tommonen resepti olemassa. Okei. Käydään kaupassa. Ja sen jälkeen me mennään juttelemaan Tom Nookille. Katsotaan ensin. Oispa kalliita turnipseja. Hieno jääkaappi ainakin. Haluaisin, kuulkaas, katsoa turnipsien hinnat. Ei! Ihan hirveä halpa! Voi ei! Paljonko maksaa jääkaappi? No, kerro minulle hinta. 60 000, mulla ei ihan oo tällä hetkellä tarpeeksi. Selvä. Mä käyn ostaa se joskus myöhemmin, mutta ostetaan kirja joka tapauksessa. Jee. Tuommoista kattilaakaan mulla ei ehkä. Anteeksi, Wade. Kyllä tämä tästä. No niin, mitäs Wade? Hän pitää kattilasta.
Kuule, Wade. Voinko mä puhua sulle täällä? Annetaan hänelle tuo kattila. Pitäähän nyt Wadeillä olla kattila, jos hän siitä pitää. Jee! Oi, hän tykkäsi siitä. No niin, lähdetään menee kaupasta. Mä mietin tässä, että myisinkö mä nuo turnipsit vaan tuolla häviöhinnalla vai yrittäisinkö mä löytää jonkun semmosen saarin, missä niin kun, olisi kalliimpia. Mitäs tämä tarkoittaa? KitKat ei olekaan ripustanut oveensa sitä niin kun, lahjaa, minkä mä ennen annoin hänelle. Tähän paree olla joku hyvä syy. Ei ole täällä talossakaan. Ehkä se vaan sanoi, että niin kun, pitää siitä, mutta... Mä oon nyt vähän närkästynyt kyllä tästä asiasta. Mä oon ihan varma, että se ripustaisi sen tuohon oveensa, niin kuin se lupasi, mutta... Ai, eipä ollut. Okei, Tom Nook. Täällä on meidän kitaristi soittelemassa. Antaa hänen soitella vain ihan kaikessa rauhassa. Ja mennään katsomaan, mitä Tomppa haluaa. Hei Tom, haluan laajentaa inventoriani. Toivottavasti se on mahdollista. Käsittääkseni se on mahdollista. Olisiko tuolta? Kyllä, mahtavaa. Miten tämä toimii? $500,000. Aika kallista. Ottaako se mun... Okei, se ei ota tuolta mun pankkitililtä. Otetaan siis meidän pankkiautomaatista vähän rahaa. Otetaan tarpeeksi sitä jääkaappia varten samalla. Voi, mä oon unohtanut eilen käydä pankkiautomaatia. Ei ollut nyt bonuksia. Oho, nyt meni vähän ohi. Otetaan itse asiassa... Ei, mä en nyt osannut. Otetaan 600,000. Noin. Ja käydään maksamassa se hänelle heti välittömästi. Toivottavasti siitä tulee sitten kanssa kunnolla sitä lisästorakea, eikä ole vaan siihen, että tässä on 10 lisäpaikkaa, ole hyvä. Noin. Uusi yritys. Storagea. Joskus toista me voitais myös kustomoida tuota meidän taloa jollain tavalla. Kyllä, maksetaan se vain. Eli huomiseen mennessä on storagea laajennettu. Loistavaa. Onko mulla täällä jotain? Oo, täällä on vaikka mitä! Espressokonetta. Syöttötuolia, pahvilaatikoita ja bonsai-hylly. Tämä on siis tämmöinen niin kuin, laatikko, mihin ilmestyy aina kaikkea niin kuin ylimääräistä kamaa, mitä voi sitten ottaa. Vähän semmoinen kierrätyslaatikko tavallaan. Näillä pahvilaatikoilla me ei tee yhtään mitään, mutta otetaan nyt kuitenkin. Ai. No, pitää hakea loput myöhemmin. Käydään heittämään nämä vaan johonkin, koska meillä ei ole vielä sitä storagea laajennettu. Tyhjennetään taskut johonkin kohtaan. Ilmeisesti tänne. Tässä nyt sattuu olemaan tilaa. Drop item. Noin. Mä oon tyytyväinen tuosta, että saatiin toi nyt sitten laajennettua tuo meidän inventori, niin ei ole siitä luultavasti nyt hetkeä haittaa. Mutta tarvisin kyllä lisää rahaa. Niin kuin noin tuo 12 miljoonaa emkomas riittäisi, mutta ei,
ei näin. Noin. Drop item. Ei tiputeta tuota meidän rahasäiliötä kuitenkaan. Rahasäkkiä. Rahasäiliö. Tän taas niin aamuvilty. Tiputtaa mitä sanoja sattuu, kuten huomaatte. Toi ei onnistu. Pudotetaan noin. Okei, nyt me on ainakin vähän tilaa tuossa. Käydään ostaa se jääkaappi. Ettei unohteta sitä. Koska sehän on äärimmäisen tärkeää, että on kunnollinen jääkaappi. Nääkin on ihan kivat, mutta en mä usko, että mä sisustan tuolla tyylillä kuitenkaan, niin antaa heidän olla. Kiitos jääkaapista. Joo. Ei tuolla varmaan ole mitään, mitä mä haluan. Mä lupasin, että jossain jaksossa mä rupeaisin siivoamaan tätä saarta, mutta mä luulen, että se ei ole tämän päivän jakson työ ihan vaan sillä, että kun mulla on tänään tosiaan survisarja kiireitä, niin katsellaan vähän ympärillemme vielä, onko täällä jotain kivaa myynnissä. Joku muuten sanoi, että kannattaa jutella tälle tyypille, niin se antaa semmosia uusia patterneja ja niin kuin tuommoisia asioita, mutta mä oon jutellut sille jo niin paljon, että se on antanut mulle kaikki ilmaiset asiat, mutta vinkki siinä teille, jotka pelaatte tätä peliä myöskin. Katsotaan, onko täällä jotain. Oi, nämä takit on kyllä kivoja. Nämä mä joudun ehkä ainakin ostamaan. Samurai-paitoja. Mä en tykkää tosta solmiosta, kun se päättyy tolleen niinku vaan tasa. Siinä solmiossa pitää mun mielestä olla semmonen niinku... niinku tiedätte. En mä halua sitä. Semmonen kolmioalakulma. Kimono. Hämmentäviä vaatteita. Nää on niin hienot. Ei vitsi. Me voitais joku päivä laittaa tämän mun hahmon ulkoasu ihan uudeksi. Laittaa erilaiset hiukset ja naama ja kaikkea tommosta. Mun on ehkä pakko ostaa toi tiara. Joo. Ei vitsi. Aika jännää. Katsotaan vielä, että jos löydettäisiin se kyläläinen, joka tänään kräftää jotain, niin katsottaisiin, saataisiko häneltä joku uusi resepti. Tai tällä hetkellä kräftää jotain. Se ei ole... Wade on ainakin palannut kotiinsa. Onko se laittanut sen uuden kattilan, vesipannun, teepannun, mikä lienee? Ei ole vielä. Se ei ole kuitenkaan hän. Hei hei Wade. Kävi vaan piipahtamassa ovella sanomatta mitään. Tosi kriipiä. No niin. Käydään täällä. Kop kop. Onko ketään kotona? Ai niin, mä en ole käynytkään tämän kotona sen jälkeen, kun... Niin kun... Se muutti tänne. Hänellä on tämmönen oikein kunnon... Käsityöpaja. Tää on pesula. Joo. Ei vitsi. Hieno talo. Ai niin, huomenna tulee myös nuo kodin arviot. Katsotaan, miten meille käy tällä kertaa. On me kuitenkin jonkun verran sisustettu lisää viime viikosta, niin voi käydä ihan hyvinkin. Niin se ei ollut täällä puolella se kräftääjä. Mennään siis toiseen puolelle. Tiputaan toi resepti ensinnäkin tänne, kun mä osasin sen jo. No niin. Olisiko täällä?
Moi, mä oon niin innoissani, tai iloinen tosta, että toi oli pesula, koska niin random asia. Mutta toisaalta se on, täällä on herra kräftääjä, tai rouva kräftääjä, tai neiti kräftääjä. Niin toisaalta se on niin kuin lammas, niin villajutut sopii ihan hyvin sille. Ei, mä osaan tämänkin asian. Voi harmi, mä haluan uusia reseptejä. No? Hei, mä ostin näköjään nämä haalarit. Mä nyt vasta tajusin. Voi ei. Okei, meidän on pakko huomenna laittaa meidän hahmon ulkoasu ja vaatetus uuteen uskoon, koska mä en tykkään näistä vaatteista. Juostaan vähän ympärilleni meitä. Katsotaan, löytyisikö täältä jotain muuta. Ei taida mitään ihmeempää löytyä. Onkohan meillä nyt lunta niin kuin siihen asti, että tavallaan talvi ohi, mahdollisesti. Ihan vaan katselin, että jos tänne olisi ilmestynyt jotain tippuneita tavaroita tai muuta vastaan, mutta ei näytä oleva. No, ehkä mä teen siinä tapauksessa niin, että mä lopetan tämän jakson jo nyt tähän ja menen aloittelemaan sitä survisarja-asiaa. Mutta kiitos, että katsoitte. Se olisi moi moi!